Moikka! Kohta alkaa työt. Katsotaan mitä mun repusta löytyy. Tietenkin tietokoneelle suunniteltu oma selkätasku. Aika isokin mahtuu tänne. Sitten täällä on lisäksi vielä tällainen oma tasku jollekin dokumenteille. Dokumenteista puheen ollen. Täältä löytyy vielä yksi tasku edestä. Tänne saa kaikki todistukset ja muut vastaavat suoraan. Sitten päätasku. Hippissä aina hyvä olla mukana. Juomapullolle löytyy oma verkkotasku täältä sisältä. Eväspussi mahtuu aika hyvin. Sitten täällä on paljon pikkutaskuja. Täällä takana muun muassa passi, lompakko, rillit, nessuja, kännykkä. Sitten löytyy vielä pikkutaskuja. Verkkotaskusta saa avaimet. Sitten on omat taskut kynille. Ja vielä löytyy avaimille tällainen kätevä lenksu. Mä oon kiinnittänyt tähän mun AirPodsiin, mutta sellainen. Ja kaiken lisäksi tämän voi itse kustomoida. Tähän voi kiinnittää kaiken maailman merkkejä tai mitä tahansa proderata sen firmalle tai itsellesi sopivaksi. Uitmuslaukku nyt alennuksessa.